Ja sitten mennään astetta ylemmässä, eli sarja on alle 180 senttiä. Tässä on ihan selvästi niin kuin tällainen kaksijakoisuus tässä sarjassa. Eli on 3 kovaa kilpailijaa, 3 ei niin kovaa kilpailijaa, vähän tulokasmeininkiä, mutta ne kovat kilpailijat ovat tosiaan kovia. Ja siellä, jos aletaan ottaa niin kuin laidasta lukien, niin meillä on kilpailijalavalla Rami Suontausta, Jose Hoikkanen, Kalle Jansson, Voitto Suosaari, Tero Wilström ja Tuomas Kuronen. Joo, tässä on tosissaan aika hyvin jakautunut 2 osastoon tämä porukka. Et siellä on, mutta kaiken kaikkiaan niin tämä sarja, niin varsinkin tuon kondiksen erottuvuuden puolesta, niin ei tänä vuonna ehkä lievä pettymys. Et siellä ei niin kuin löydy oikeastaan semmoista kunnon kireyttä, voisi sanoa juuri keneltäkään. Joo, ehkä olisi pitänyt niin kuin miksata nämä sarjat yhteen, että sitten olisi saatu yksi kunnon sarja, että ainakin finaali sitten saatu tosi hyvin. Mutta jälkeenpäin hyvä sanoa, nyt ollaan tässä ja siinä tosiaan niin keskellä on Voitto Suosaari kuvassa juuri nyt keskellä, joka on ollut Masters-kilpailijana todella kova 3 Suomen mestaruutta Mastersissa ja kovia sijoituksia, kovia kamppailuita muun muassa sinua vastaan viime vuonna ja aikaisempina vuosina. Ja tosi kunnioitettavaa, mutta voittaja näyttää olevan nyt tällä hetkellä oikein ihan lopputikissään. Ja siinä Voitto juuri kuvassa. Hän on vissiin ollut aina mitaleilla käsittääkseni kun kisannut. Kyllä. Kun osaa homman, niin se on sitä aina. Siinä Tero Wilström viime vuonna tulokaskilpailussa hyvin pärjännyt ja näyttää kuitenkin Terokin olevan tällä hetkellä kovassa kunnossa. Ja Tuomas Kuronen siellä näyttää rintalihaksiaan ja siinä juuri. Hänellä on kovat ojentajat. Todella kovat joo ja muutenkin näyttää kovalta. Ja sitten mennään vapaa-ohjelmiin ja juuri äsken mainittu Tuomas Kuronen näyttää mallia, minkälainen on alle 180 sentin kova CPP-kilpailija suomalainen. On joo. Tämä on ehkä tämän sarjan niin kuitenkin näyttävin kilpailija tänä vuonna. Niin kuin kovat etureidet, kovat kädet. Sitten tietysti huonoin puolen kireys ei ole ihan sitä mitä pitäisi. Ja ehkä tuon yläkropan osalta niin selkä on aika pitkä niin kuin rakenteellisesti, niin jos sitä arvioi. Joo. 3 viikkoa sitten Oulussa tulokkaiden Suomen mestaruus ja nyt lavalla ja kamppailee varmasti Suomen mestaruudesta tässäkin kilpailussa, joten aika hyvä meininki kaverilla. Joo. Ja pusaraskin sujuu aika kivasti, että ei ole mitään hötkymistä, vaikka on periaatteessa tulokaskilpailu. Ei, toi on aina hieno katsoa tuommoista. Kyllä. Ja näinhän siinä sitten kävi kaksijakoinen ohjelma tällä kertaa niin kuin tässä sarjassa.